Huomenta. Olen Eki Laitila ja haluan esitellä tässä näkemyksen koronapandemiasta systeemisesti. Ja tämä on osa tästä kirjasta Systeeminen innovaatioalusta. Ja näitä esityksiä on kaiken kaikkiaan 5 ja tämä on niistä 4. vuorossa. Ja näiden tarkoituksena on edistää tämmöistä systeemistä uutta vuorovaikutusta. No niin, ensiksi haasteita ja lupauksia. Eli mikä tässä on semmoista ainutlaatuista, nimenomaan tämmöinen systemaattisuus, systeemisyys, erilaisten näkemysten yhdistäminen, vertaileminen, näin edelleen. Eli tiede on nimenomaan tätä organisoitua tietämystä, niin kuin tämä Immanuel Kant tässä mainitsee, ja viisaus on organisoitua elämää. Se myöskin tulee tässä omalla tavallaan mukaan myöskin niissä muissa demonstraatioissa. Ja kaikki mahdolliset isot haasteet, joista on jotain tietoa, niin ne sopii tähän samanlaisen tarkastelutapaan. Sitä kautta voi sitten viisastua. Työkaluna tässä on kybernetiikka ja systeemitiede. Ja tällä olisi potentiaalia edistää kaikenlaista kehittymistä kaikilla sektoreilla, koulusta asti, tutkimuslaitoksiin ja parhaisiin foorumeihin asti, lähestulkoon kaikilla sektoreilla. No luovat tieteenalat, ehkä luovat toimiala jääköön sitten erikseen. No, tämä on laajuudessaan verrattavissa Googleen tai Wikipediaan, tämä systeemiala, systeemitiede. Se on tämmöinen opinala, opittava aihe, ja siinä voi kehittyä koko elämänsä aikana. Ja sen takia, koska tämä on tämmöinen oppimisen alue, kehittymisen, viisastumisen alue, niin se on tässä ainakin ainutlaatuista, erinomaista, suuremmoista. Tämän mainitun kirjan toinen nimi on Älykkään ajatteluopas, koska sitähän tämä myöskin haluaa edistää. No tässä videossa tämä on itsesysteeminen, samaten se kirja, sen osat on ja niiden luvuissakin on tietty systematiikka, tulee kohta esille. Eli kaikilla jäsentelyllä pyritään siihen, että asioita on helpompi ymmärtää, omaksua ja sitten alkaa käyttämäänkin myös. Eli tässä on kohta 1 alfa, korona tupsahti tutkimuskonseptiksi, kuten kaikki tiedämme. Se on alfa, josta lähdetään liikkeelle. Se on ilmiö myöskin, jolloin siinä tulee esille tämä epistemologia-puoli, eli minkälaista tietämystä se saa aikaan. Ja sitten seuraavaksi mallintamistieto, mikä siinä on polttavin kysymys, jonka varaan voitaisiin sitten rakentaa semmoinen tietty teoria, kokonaisuus, metodologia, tutkia sitä. Koska se on ajattanut ajattelutavan muutoksia, niin se on yksi hyvin tärkeä asia selostaa tässä videossa. Ja aiheuttanut kehittymistä, evoluutiota, arkkitehtuurimuutoksia ja tämän tyyppisiä rakenteita, organisointumisia. Ja sitä kautta ratkaisumalleja, toimintatapoja. Se kuitenkin on päässyt etenemään. Sitten ihmiskunnan on tarvinnut löytää pysäyttämistrategioita, kuten kaikki tiedämme. Millä tavalla torjua sen eteneminen. Ja loppupeleissä sitten tietyssä vaiheessa aina voidaan tarkastella sitä, että kuinka on onnistuttu. Se on kohta omega. Alfasta omega on tämä symboliikka punaisilla kreikkalaisilla symboleilla esitettynä. No niin, tämä video esittää siis tämmöiset kohdat. Ja viimeisenä on vielä tietty tutkimuskysymys, joka tulee tuolla alussa esille. Mikä siinä on ollut polttavin kysymys, niin vastaus kysymykseen, miksi se oli niin vaarallinen. Ja vielä loppupeleissä tässä on viimeisenä kohtana, että mikä hyvinvointisektorilla yleensä on haasteellista maailmanlaajuisestikin. Isompi kuvio. Tässä on vielä vastaavan Word-tiedoston, PDF-tiedoston sisällysluettelo.
Oikealla puolella on kirjan muut demonstraatiot, Google, ilmastonmuutos, sotilasoperaatio, kansanterveys. Ja koska nämä on erityisen haasteellisia, niin siinä tulee esille tämä symboliikan esittymistava, mikä tässäkin on. Esittämistavan hyvät ja huonot puolet. Ja kuvia käytetään, jokaisella sivulla on omat kuvansa, jotka on valittu joukosta parhaita kuvia, parhaita esityksiä. Ja sitten tästä esityksestä erityisesti, niin se ei vaadi kovin paljon niin kuin akateemista osaamista, kuvalukutaitoa, visuaalista ajattelutapaa, se kyllä tietyllä tavalla vaatii, suositellaan. Ja jokainen alakohta sivu tässä, esimerkiksi minkälainen ilmiö se on, siinä on, kuvataan kuvaus, analyysi, arvio, päätös ja synteesi, ratkaisu. Eli myös tietyt väliotsikot, jotka on niin painottuneesti esitetty, että lukijakatsoja voi sitten jäsentää sen asiansa näiden varaan. Ja sitä kautta ehkä miettiä omia parempia ratkaisuja itselleen, jos tietää. Systeemiajattelulla olisi valtavan suuri tilaisuusmissio edistää sen reduktionistisen näkemyksen poistumista maailmasta, koska se aiheuttaa sen, että ihmisten ajattelutapa kapeutuu. Ja kollektiivinen älykkyys ja viisaus, nämä on sitä positiivisia arvoja, joita tässä pyritään edistämään. Ja jokainen osa tässä kirjassa on tietty metamalli, se on joku joukko parhaita käsityksiä yhdistyneenä. Sitä tämä metamalli tarkoittaa lyhyesti sanottuna. Ja siinä metamallissa on nämä kreikkalaiset symbolit alfasta omegaan, ja ne muodostavat mahdollisimman aukottoman käsityksen kohteesta, esimerkiksi tästä koronasta. Ja tämän tyyppistä ei tule vastaan parhaimmastakaan tieteen foorumista välttämättä, eikä parhaistakaan medialähteistä välttämättä, koska niitä ei ole välttämättä suunniteltu tämmöiseen aukottomaan esitykseen, joka kuitenkin opiskelijankin kannalta olisi kaikkein paras. Ja tästä aukottomasta esityksestä niin vasen puoli, epistemologia, metodologia, paradigma ja myöskin tämä ontologia, nämä on tutkimuksellisia näkökulmia, jotka otetaan aika kevyesti vastaan tässä kirjassa. Se ei ole niin vaikeaa, että sitä ymmärtäisi, että mitä nämä niin kuin yleisimmillään tarkoittaa. Ja sitten täällä oikealla puolella on kohdat arkkitehtuuri, ratkaisumalli, toteutus ja sitten myöskin tämä palauteoppiminen. Niin nämä 4 taas on tämmöistä käytännöllisempää puolta. Ja siinä sitten kohtaavat Research et Development, joka on semmoinen tuttu yhdistelmä suomalaisillekin tuote- ja kehitysorganisaatio. Jokaisella isolla yrityksellä pitäisi olla oma hieno tutkimus- ja kehitysorganisaatio. Niin silloin se voisi hyvin. Näiden sivukohtaisesta esityksestä niin jokainen kohta alkaa kuvausosalla, jossa on 1 rivi tekstiä tai 10 riviä tai sitä luokkaa selostusta. Sitten analysoidaan se, tehdään siitä arvio jommassakummassa järjestyksessä. Sitten mennään sinne synteesin puolelle, ratkaisujen puolelle. Lopuksi on päätös, suunnitelma, riippuen siitä, että mitä halutaan tehdä. Mutta tämmöinen looginen päättelyketju, vähän niin kuin deduktion tapaan, tässä on esitetty jokaisella sivulla omine haasteineen. Sen pitäisi olla aika ymmärrettävää, että kuka tahansa sen sitten hallitsee. Sitten tästä metamallista, tuossa se on ja täällä on nämä koeponnistukset, Google, korona, ilmastonmuutos, sotilasoperaatio, kansanterveys, niillä on omat symboliset esitykset. Sitten mennään ensimmäiseen aiheeseen, eli siitä tuli tutkimuskonsepti, kohta alfa ja 1. No minkälainen se on? Siihen saadaan vastaus tästä. Kuvaus. Yleensäkin ontologiasta, kun puhutaan, niin siinä käytetään what-sanaa, mitä tarkoittaa korona, minkälainen tauti se on. Se oli tämmöinen hengitystieoiretauti ja näin edelleen. Se on meille tuttua. Ja sitten arvio siitä, niin
tämä kuva on kerätty parhaista lähteistä, mitä tästä on tämmöisiä visuaalisia näkökulmia ontologiaan nimenomaan liittyen. Ja täällä on terveitä ihmisiä, parantuneita ja näin. Tämä käsitteistö aina ontologiassa rakentuu sen mukaan, mitä halutaan tutkia. Täällä on myöskin hallinto mukana ja lääkintähenkilöstölaitteisto. Eli nämä kertoo, että millä tavalla sitä koronaa voidaan hoitaa. Ja tuolla on sitten kuolleet ja sairaalahoitajat johtuneet. No niin, eli ontologia käytännössä on tämän tyyppistä käsitteiden välistä semantiikkaa, niiden kuvaamista. Ja Suomessa Omakannassa on oma ontologiansa ja siellä julkisella terveydenhuollolla on tietysti omansa. Ja näiden ontologioiden kehittäminen parantuu koko ajan, koska teknologia kehittyy. Ja suunnitelma tämän videon ontologiaksi, kirjan ontologiaksi, selvitetään ne tärkeimmät muuttujat. Esimerkiksi Q tarkoittaa tuolla karanteenia ja K tarkoittaa sairastuneita. Ja päätös, että käytetään näitä symboleita sit selvityksen apuna. Ja korona nähdään ilmiönä, koska se tuli joskus, sitten se lähti joskus, tämä on lähes tulkoon hävinnyt. Näitä on tarkoituksena tässä selvittää. Ja ensiksi siihen ilmiöön. Ja tässä on tutkimusviitteitä, koska puhutaan epistemologiasta, niin on hyvä ottaa siihen jotain tämmöistä käytännöllistä tutkimusta mukaan. Eli sieltä löytyy tästä COVID ja post-epistemologia löytyy lähes 1000 artikkelia ja COVID ja tutkimus. Siitä löytyy yli 100 000 artikkelia. Varmaan jo liki 200 000 menee. No, tässä on tämän tekniikan kirjan vakuuttavia osia. Mitä hyötyä tästä tekniikasta voi saada? Niin me voidaan ottaa Wikipediasta suoraan yleensä tai tämmöistä hyvin jäsennellystä sisällysluettelosta osat ja ryhmitellä ne tämän metodiikan mukaan, missä on nämä alfa ja beta, omega ja näin edelleen. Eli se leviämistavat on se, mistä se lähti liikkeelle tietysti, näin karkeasti sanottuna. Se on tuo ykkönen. Sitten se kuuluu riskiryhmä ja niiden analysointi tai ihmisten analysointi sen mukaan, että miten ne voi sairastua siihen tätä tiedettä. Ja näin edelleen. Mä en käy näitä muita läpi. Nämä kaikki on tämän semantiikan kannalta hyvin onnistuu niiden sijoittaminen. Ja kun pystytään tekemään tämmöisiä malleja, aiheesta A, aiheesta B ja C ja D, niin aina voidaan yhdistellä, että mikä on inputtia yhteen asiaan, se voi olla inputtia siihen toiseenkin, ja mikä on outputtia ja miten ne eri suhteineen sopii yhteen, niin siitä saadaan yhteisvaikutuksia, niin sanottua emergenssia esille. Ja tämmöinen malli antaa mahdollisuuksia itse kunkin sitten opiskelijalle suuntautua siihen kohtaan, mikä saa. Mutta tämä jäsentäminen on avainasemassa, että se on oppimista ja viisastumista myöskin. Ja tämän tyyppisestä kaaviosta on apua, kun halutaan lähteä sitä tutkimusta tekemään, että mitkä on esiehdot siinä, mitkä siihen on vaikuttanut, että se ilmiö on syntynyt, ja sitten kun se ilmiö on saatu aikaa eri hyvinen huonoinen puolinen, niin mikä siihen auttaa, esimerkiksi rokotukset ja mitkä siinä on jälkiehdot. Ihmisten sairauden tila, terveydentila tämän pyramidin jälkeen. No niin, eli tuo epistemologia osuutta, ja tästä tulee sitten semmoinen luonteva kysymys, että mikä tekee siitä erityisen vaarallisen tartuntavaara? Seuraavaksi tässä tulee mallintamisosa, eli metodologia. Se tarkoittaa teoriaoppia. Minkälaisia teorioita tähän alaan liittyy? Tämä on tämmöistä niin kuin tutkimuksen ydintä. Ja tähän sitten liittyy tieto näistä tutkimuskohteista, viruksista ja näin edelleen. Ja tämä on myöskin systeemiajattelua, nimenomaan tämä tutkiminenkin. Ja tässä nyt voidaan nähdä, että elefanttimetafora käy tähänkin, että maailmalla oli pahimmillaan jopa miljardeja sairaita ihmisiä, eikä ole vielä tietoa, että kuinka mitata sitä kunnolla.
eikä miten sitä voidaan hoitaa, mutta nämä rokotteet tuli. En ole missään tapauksessa denialisti, vaan uskon näihin rokotuksiin, niin kuin en ihan täysin varmaksi, mutta kuitenkin, että pidän niitä luotettavina. Ja näitä kartoituksia on ollut tutkimuskartoituksia, ja kun puhutaan metodologiasta, niin kannattaa siteerata semmoisia hyviä tutkimuksia, esimerkiksi tämä PHIRI. Ja mä otin sen tähän mukaan sen takia, koska tässä oli jämäkästi sanottu, että mitä asioita pitäisi tutkia, mitkä on indikaattoreita, ilmaantuvuus, esiintyvyys, kuolleisuus, vakavuusasteen seuraukset ja infektio tälleen, mitkä auttaa siihen hoitoon. Eli tämän tyyppisiä asioita tutkitaan koronan suhteen, ja tämä elefantti on semmoinen metafora tässä vielä, että se kuvastaa, kuinka valtava haasteellinen tämä asia on ollut. Että yksi laboratorio tutkii yhtä asiaa yhdellä tavalla, toinen toista, ja näin edelleen. Näkökulmia on ollut paljon. Se on maailmalle lähestulkoon ylivoimainen tutkimusaihe. Ja mikä sitten olisi semmoinen keskeisin teoriakokonaisuus tähän asiaan liittyen, niin mä oon valinnut tähän tämän mRNA-rokotteen. Me siis RNA, eli sinne voidaan rokote tehdään sillä tavalla, että se RNA-viesti sisältää sen rokotteen, jolloin se toimii samalla tavalla kuin tämä itse virus. Ja sitä kautta tämä virus alkaa hajautua, kun tämä uusi rokote tulee ja se rupeaa taistelemaan sitä vanhaa tai sitä virusta vastaan, niin kuin tuossa sanotaan. THL oli siinä omalla tavallaan tietysti mukana. No parasta tietämystä tämmöisistä asioista kuin rokotus saa korkeasti koulutetulta asiantuntijoilta, mutta denialistit ovat väärässä tai eivät usko näitä tutkimustuloksia. Se on heidän tapansa suhtautua tieteeseen. Sitten ajattelutavoista tuli nuo denialistit tässä parin kertaa jo esille. Niin ne, jotka tottelee ymmärtää sitä, mitä tiede on, niin ne voi käyttää myöskin tieteen tutkimuslähteitä. Mä oon tuossa maininnut, että kuinka se on vaikuttanut paradigma-ajattelutavan muutoksena, niin siitä on tehty tutkimuksia, 6000 erilaista julkaisua, ja sitten näissä korostuu politiikka, talous, yhteiskunta, hyvin monipuolisesti kaikki, mitä tiedään. Tuossa on esimerkiksi BBCn raportti, että kuinka pandemia on vaikuttanut maailman talouteen. Tämä on yksi näistä ajattelutavan muutoksista. Ja sitten siitä on tehty kirjoituksia. Myöskin nämä professorit, tutkijat, parhaat tutkijat on popularisoitu sitä, että ilmiö on niin kuin paholainen ja näin edelleen. Tässä on aikajana, joka kuvaa lähinnä Kanada-painotteisesti, että mitä on tapahtunut missäkin kohtaa. Ensin tuli ensimmäinen aalto, sitten tuli 2021 toinen aalto, sitten tuli kolmas aalto tuolla pari kuukautta sen jälkeen, sitten tuli neljäs aalto, viides aalto ja näin edelleen. Kaikki nämä ajettiin lisää kaaosta, uusia mutantteja. Ja ne maailman parhaatkin maat oli helisemässä, mutta kehitysmaassa vielä oli aivan erityisen ongelmallisia tilanteita. No, niistä ei jälkeenpäin paljon puhuta. Tapahtunut se, mikä on tapahtunut. Ja tästäkin tulee tämmöinen tutkimussuunnitelmaehdotus, että tutkitaan, miten tämmöinen nanokokoinen virus pystyy pysäyttämään talouden ja valtion eri elimet. Siitä saisi kirjoitettua vaikka minkälaisia tutkimuksia ja näin edelleen. No niin, tämä on ollut tosiaan suurimpia ajattelutavan muutoksia, mitä maailmassa on pitkiä aikoihin tapahtunut, tämä korona. Sitten se on aiheuttanut lähinnä positiivista kehitystä, ja sitten nämä rajoitukset tietysti on ollut negatiivista kehitystä, mutta nyt tässä puhutaan evoluutiosta kohdassa beta. Eli evoluutio tarkoittaa, että tulee yksi versio, hoitotapa, toinen hoitotapa, kolmas tapa, sitten organisaatiotapa, sairaalat alkaa muuttua toisen näköiseksi sairaaloiksi ja näin edelleen.
Ne on tämmöisiä tietynlaisia evoluutiosyklejä. Ja tästä tapauksessa ihmisen näkökulmasta puhutaan kuitenkin vain mikrotehtävistä, vaikka siellä makrotasolla tapahtuu vaikka mitä. Mikrotehtävä on semmoinen itsenäinen tehtäväkokonaisuus, joka joku sairaanhoitaja ja lääkäri voi tehdä. Ja näitähän on tietysti luokiteltu ja määritelty, että mitä tehdään terveelle ihmiselle missäkin tilanteessa, mitä tehdään tartunnan saaneelle ihmiselle. Ja tässä on vain tämmöinen tyhjä taulukko, ja tämän mukaan näitä luokitteluja on tehty niin kuin tuossa ensimmäisessä alfa-kohdassa ja beta-kohdassa oli mainittu. Sitten kun näitä määritellään, näistä tulee niitä mikrotehtäviä, että jokaiselle ihmiselle tartunnan saaneelle tehdään esimerkiksi operaatio 1, niin näitä voidaan IT-alan keinoin nykyisin määritellä hyvin tarkkaan ja kuvata, yhdistää niihin kaikki tämmöiset tutkimustulokset, magneettikuvaukset ja laboratoriotutkimukset, niin kuin siellä omakannassa jo on, ja suunnata niitä sopiviin paikkoihin, sopiviin aikaan. Jos henkilö on vaikka ulkomailla, niin hänellä voidaan tehdä nämä operaatiot. Eikä tämä puoli on kehittynyt pitkälle. Ja tämä kuva on erityisesti poimittu Vietnamin tämmöistä koko terveyskeskussairaanhoitosektorin kokonaisuudesta, jossa siellä on maakunnallinen osuus täällä vasemmalla puolella ja oikealla puolella on tämä tutkimuspuoli. Ja nyt sitten, kun tämä Vietnami on paljon kuvattu täällä, niin sitä voi sitten käyttää verrokkina, jos Suomen systeemiä ei kuvattu näin tehokkaan yksinkertaisesti tiivistelmänä. Sitä ei saanut yhtä hyvää. Eli siellä mainittiin siellä tutkimuksessa, että keskitetty toiminta on parasta, mitä koronalle voi tehdä. Eli tämä yksityinen hoitojärjestelmä on niin kuin sirpaloitunut, mutta sitten kun on tämä tehokas tutkimuskehitys, osasta täällä high-tech, tekninen tuki, niin se voi suunnitella uusia ratkaisuja tulevaisuuden päinkin sillä tavalla, että se vastaa koko valtion tarpeisiin. Täällä kerrotaan, kuinka paljon hoitopaikkoja siellä on korona ollut missäkin vaiheessa. Tämä on valtava iso maa, paljon isompi kuin Suomi. No, tämä on yksi organisointitapa. Otin tähän esimerkiksi, että tämä on pystynyt nopeasti reagoimaan näihin tarpeisiin. Nimenomaan keskittämällä resurssinsa nimenomaan tähän torjuntapuoleen ennaltaehkäisevään toimintaan. Ja minkälaisia ratkaisumalleja tähän on sitten löytynyt, niin näitä ratkaisumalleja siellä internetissä on selostettu kirjavalla tavalla, mutta Kiina, kun se on tämmöinen suunnitteluyhteiskunta hyvässä ja pahassa, enempikin paljon kuulee niistä negatiivisista asioista, niin siellä on tehty valtavasti IT-kehitystyötä. Ja tässä on sen omista ratkaisuista Merix on kiinalainen tutkimuskeskus tai tutkimuskeskus, joka on kerännyt yhteen nämä tärkeimmät erilaiset tavat, joilla COVID-tutkimusta on siellä kehitetty. Eli tässä on yli 10, lähes 20 erilaista tapaa, miten IT-ratkaisuja on kehitetty tähän tarkoitukseen. Ja tässä on periaatteellinen hyvä kuva siitä, että meillä on kännykän käyttäjä, se on yleensä tavallinen ihminen, ja hän ottaa sillä kännykällä yhteyksiä ja saa käsityksiä siitä, miten tämä koko yhteiskunta on sitä asiaa kehittänyt, ja hän saa omat tietonsa sieltä, ja sitten hänellä on oma tunnistussysteemi, että kun hän menee jonnekin kauppaan tai kulkuvälineeseen, niin hänestä on siellä tiedot, ja sen mukaan, minkälaiset tiedot hänestä on rekisterissä, niin hänelle määrätään karanteeni 2 viikkoa tai viikko tai ei mitään, tai sitten matkustusrajoituksia. Tämä on tämmöistä hyvin kokonaisvaltaista ihmisten ohjausta. Ja siinä on paljon negatiivista tietysti, että tämmöistä on. Mutta kun siellä Kiinassakin, niin siellä niin kamerat
kadulla valvovat ihmisiä ja sen mukaan ohjasivat suoraan. Niin se oli, ja koko valtio oli aika lailla suljettu. Kaoottinen tilanne. Mutta tämmöinen oli nämä ratkaisumallit Kiinassa, ja eri maissa oli sitten tietysti yleensä paljon lievempiä ratkaisuja. Varsinkin Ruotsissa, niin siellä mentiin aika keveällä ratkaisulla. Nämä Kiinan ratkaisutavat, joita on tuossa lähes 20, kun ne ryhmittelee tähän systeemimallin muotoon, mitä mä haluaisin edistää, niin todetaan, että alueellinen hallinta on tuolla semmoinen hallitseva, mistä lähdetään liikkeelle, ja sitten teoriatutkimus, siihen liittyy 2 kohtaa täällä, koulutusviestintä, ja sitten ihmiseen liittyvät asiat on tavallaan niin kuin inputtia tälle ohjelmistopalveluille, niin kuin tuossa kuvassa oli, ja outputtina on ne ohjeet, mitä ihminen saa sieltä, ohjataan eteenpäin. Näitä ihmiseen liittyviä tietoja on tuossa 4 ja sitten lähteviä tietoja, miten ihmistä voi ohjata KCO ja K esimerkiksi online-konsultointia ja näin edelleen. Tämä on hyvin järkevä juttu jo. Jos haluttaisiin organisoida uudelleen tämä Kiinan konsepti, siellä tulisi tämmöinen toinen virus, toisen tyyppinen, niin tämmöisellä systeemimallilla voidaan sitten käyttää hyväksi niitä hyviä puolia ja hyvää koodia, mitä siellä aikaisemmassa systeemissä on, ettei tarvitse tehdä 2 uudestaan. Esimerkiksi tässä herkkyyteen siellä löytyy tämä J-kohta, älykäs hätätilanne, tietty lähetysalusta, joka sitten liipasee muutoksen ja sitten siellä on systeemin arkkitehtuuri, joka ottaa vastaan sen muutoksen big data-analyysisysteemit. Ja valtiossa ihmiset alkaa liikkumaan vähän eri tavalla, käyttäen karateenia eri tavalla, kun tulee jonkinlainen muutos. No niin, se on tämmöistä reaktiivisiedon käsittelyä. Sitten synteesi. Tässä on maininta vielä, että suuri osa näistä effortista perustuu siihen, että ihmisiä valvotaan, ihmisistä saadaan tietoa ja sitten niitä ohjataan tietyllä tavalla. Sitten on näitä käytännön ratkaisuja, siinä on kyllä aika monta eri vaihtoehtoa vielä erilaista ohjelmistoa. Siltä huolimatta tätä IT-alan keino ei saatu voitettua, vaan se vieläkin yllää siellä, mutta laimenee varmaan samalla tavalla kuin näissä Euroopan maissa. Miten se on sitten edistynyt? Nyt ollaan jo loppupuolella tässä esityksessä. Se leviää pisaraa kosketustartuntana ja sitten siinä tulee tämä DNA-replikoitumista normaalin tapaa ja sillä tavalla. Se ei välttämättä ole elävä, se ei ole eläin eikä se ole kasvi, mutta se on tämmöinen erikoinen välimuoto, tämä virus. Se on Suomeen tullut tuolla tavalla laskettelijoiden mukana. Ja erilaisia ratkaisutapoja, pysäyttämistrategioita, niin tässä on 2 aivan erilaista. Tämä koronapassi on ratkaisu 1, joka ei välttämättä kovinkaan paljon toiminut. En osaa tarkkaan siitä sanoa, kuinka hyödyllinen sitten kuitenkaan oli. Ja toinen vaihtoehto, joka oli aivan äärimmäisen erilainen, että terveysjärjestö on koonnut julkiksia yhteen taistelemaan koronaviruksia vastaan. Ja onko näissä kampanjoissa ollut sitten yleisötilaisuuksia vai oliko ne netissä, sitä mä en varmaan tiedä. Mutta tämä on todella niin kuin täysin vastakkainen tähän koronapassiin, tämä julkisten käyttäminen koronan hyväksi. Tämä kuvaa myös tätä tilanteen arvaamattomuutta, että haettiin ratkaisuja ihan mistä vaan. Sitten se on lopulta laimentunut, vaikka se tavallaan hävitti itsensä, koska se yleistyi niin paljon ja sitä kautta se vaikutus alkoi tyrehtymään, kun ihmisessä vastustuskyky alkoi sitten parantumaan. Loppupeleissä aina kysytään, että mitä on saatu aikaan, täytettiinkö tavoitteet. Niin tämmöisellä koronalla tavoitteita on hankala löytää, mutta on seurattu sitä, että kuinka se on onnistunut. Tässä Vietnamista puhutaan, kun oli äskenkin kuvaus Vietnamista, se on paljon dokumentoitu ehkä näissä tietokannoissa. Niin tässä on päivittäiset tapahtumat. Kehutaan, että saatiin sen nopeasti luopumaan
Eli muutamassa päivässä tässä mainostetaan kovasti, että se osoittautuu ihmeelliseksi menestystarinaksi, mutta kuinka ollakaan, niin silloin puhuttiin liian aikaisin, se puhkesi sitten vastaan kirjoitelman jälkeen, eli se olikin väärää tietoa tai liian aikaista tietoa. Ja nyt käytännössä meillä ei ole kunnolla mittareita mitata tätä onnistumista. Se on myöskin kuva tätä epävarmuutta. Eli se huippu tuli sitten siellä jälkeenpäin. Siellä vähän niin kuin epäonnistuttiin näissä ennusteissa. Ei ole kunnon laskentatapa määrittää sitä, että kuinka paha se vaikutus on ollut missäkin maassa. Eri maat kärsii omalla tavallaan niistä, kuinka paljon tuli tappiota, kun yhteiskuntaa suljettiin tällä tavalla. Tarvittaisiin semmoista tietämystä, mutta sitä on paljon saatukin, jota ei pystytä mitenkään sitten taas rekisteröimään. Kuinka paljon on opittu uutta hyödyllistä asiaa ja ihmisiä koulutettu semmoisiin tehtäviin, jossa ne voi sitten toimia jatkossakin. Tämmöisiä positiivisia sivuvaikutuksia on voinut tulla paljonkin. Kokemusta on saatu sadoilta miljoonilta ihmisiltä, jopa miljardilta ihmisiltä tietyllä tavalla kokemusta, mutta lopputulosta, hyvää synteesiä siitä, että kuinka on onnistuttu, niin ei pystytä tekemään. Mutta seuraavat pandemiat, jos niitä tulee, niin sitten osataan toimia heti paljon tehokkaammin. Tässä on vielä tämmöinen kalaruutudiagrammi, jolla voidaan kuvata sitä, että mitä pääkohtia, menetelmät, materiaalit, toimintatavat, rahoitukset, mitkä kaikki vaikuttavat siihen. Se kuuluu onnistumisten selvittelemiseen yleensäkin. Sitten vastaus tähän tutkimuskysymykseen. Siitä tuli jo tuossa äsken jonkun verran tietoa. Se liittyy sulautumiseen, kuinka tämä on häipynyt. Tai kuinka tämmöinen innovaatio on jalkautunut yhteiskuntaan. Siihen liittyy omat tutkimuskysymyksensä, jotka ovat vähän spesifisiä, ja niitä käyn läpi. Tässä on yksi tutkija kertonut vähän niin kuin populistisesti, että COVID on petoksen mestari. Tämä virus on loistavaa, sen avulla voit saada virustehtaan nenäsi ja tuntea olosi täysin hyväksi. Se on siinä mielessä kavala, kun se ei varota ihmistä kovin selvästi, että nyt mä olen kipeä. Sen takia kukaan ihminen ei välttämättä tiedä, että on sairas ja siitä tulee tämmöinen leviämisen riski. Ja tuossa oli arvio, sitten analyysi, että se eroaa muista vastaavista taudeista just tällä tartuttavuudellaan, kun muita on pystytty paremmin eristämäänkin. Ja kun ei osata tiedetä, kuka on sairas, niin ei oikein pystytä eristämään. Ja käytännössä sitten teknisemmällä tasolla, lääketieteen tasolla, niin siellä puhutaan piikkiproteiinista ja tässä on kuva piikkiproteiinista. Se virus tulee tuolta ja sitten se menee sinne kalvon sisälle esimerkiksi keuhkosoluihin ja se virus alkaa tartuttamaan näitä keuhkosoluja, että ihminen voi käytännössä tukehtua jopa. Siitä mä en enempää kerro, mutta kuitenkin niin koronan vaarallisuus liittyy tämmöisiin tiettyihin ensymeihin ja proteiineihin, jotka tuossa on mainittu. Jos haluaa joku tarkkaan selostaa, miten se toimi, niin siinä on sitä tietoa. Siitä voi lähteä liikkeelle. Sitten kun puhutaan terveydenhoidon alasta yleensä, niin mikä siinä on maailmanlaajuinen tilanne, oikein iso kuva, niin terveydenhoitoala on, vaikka siihen toimii satoja tuhansia ihmisiä Suomessakin, eri maissa valtavasti henkilöitä prosentuaalisesti kansassa, niin siihen ohjautuu liian vähän varoja, koska se ei ole tavallaan niin houkutteleva sijoituskohde kuin joku muu. Ja poliitikot omalla tavallaan sitä hoitavat ja ei ne ole välttämättä alan ammattilaisia, siinä tulee näitä kiistoja.
terveydenhoitoalan ja kaikki isot organisaatiomallit, niillä on tapana jäädä ajastaan jälkeen. Se on tämmöinen tietynlainen käytännön vakio. Ja organisaatio-uudistukset saattaa kestää kymmeniä vuosia, eikä ne aina onnistu siltä ei sillenkään. Ja on paikkakunnallisia, valtakunnallisia eroja. Johtamistapa voi olla sentpineitä, se ei salli hyviä muutoksia. Tuosta toisesta videosta olen ottanut tässä yhden kuvan. Professori Gary Jäger, joka on oikein tunnettu alan tutkija, yhteiskunnallisten vaikutusten tutkija, niin hän on hahmotellut kuvan, niin tämä on tässä suomentanut. Sillä on henkilön oma tilanne, ja sitten toisella puolella on hänen tilanne toisella hetkellä myöhemmin. Kuinka hän niin kuin tavallaan on alttiina sairastua. Ja se on niin pitkä ketju, että sitä on vaikea ymmärtää, eikä sitä voi yhteiskunnallisesti oikein mitenkään käsittää, koska jos valtiossa on monta miljoonaa asukasta, niin kaikilla on vähän oma tarinansa. Sen takia nämä seuraukset, mitkä sitten näkyy siinä, että ihminen sairastuu vaikka diabetekseen, niin on monivaiheisia. Siellä on riskitekijöitä ja näin edelleen. Ja syy vielä. Kaikki lähtee tämmöisestä ympäristön paineesta kuormittumisesta. Pystyykö sitä hallitsemaan vai eikö pysty? Tästä on enemmän kertomusta siinä toisessa videossa ja kirjassa. Syistä. Kansanterveys on tämä toinen demonstraatio, jossa tästä on kerrottu enemmän. No niin, tämä on Tieteen kauneussarjaa. Tieteen kauneus kohtaa arjen rosoisuuden. Ja mitä erikoista tässä on varmasti hyvin poikkeuksellista, että tämä koko video, kaikki mitä olen tehnyt 10 vuoden aikana, niin perustuu symboleihin, systeemeihin, metakäsitteisiin, kybernetiikkaan ja paradigmaan, eli uudenlaisiin ajattelutapaan. Ja lähtemällä näistä peruskäsitteistä, joka on tavallaan kybernetiikan ja systeemitieteen ydin, saavutetaan monitieteisiä näkökulmia. Eli ei pelkästään, että tarvitaan nyt tähän yhteen koronatutkimukseen, vaan koronatutkimuskin se liittyy ihmisiin ja monen tieteenaloihin. Ja nimenomaan tätä laajuutta, universaalisuutta tässä halutaan korostaa, eikä sitten sitä, että meillä olisi joku piikiproteiini, joka olisi ratkaisu kaikkeen. No niin, tervetuloa katsomaan jatkossakin näitä videoita. 5 oli tähän demosarjaan liittyvää videota. Nähdään taas. Moi!